Siinä on puuta pitkät pinot tien varressa ja tulin tänne Keski-Suomeen jonkun matkan päähän sivistyksestä. Täällä on mulla Lassilan Lauri, eli Lateen Savotta. Sulla on täällä urakka menossa. Joo. Lokakuussa tähän tuli. Pujutin mökin tuohon. Aloitin raivaushommilla tuota takaa. Joo. Nyt tässä arvoin olla ihan lopuillaan tämä. Pikkuisen on vielä kuusia tuolla aukonlajalla pystyssä. Joo. Elikkä sä niin kuin jollekin maanomistajalle tiedät tässä niin kuin joo, töitä. Hankintakauppana tämä. Joo. Tehtiin kaikki erikoispuulajia tästä otettu talteen. Joo. Energiapuurta. Tästä on nyt tullut vähän rapia 600 kiintua tiellä. Että joo. Loppia saa sitten ennen kuin vain viikonloppuisin tai muualla välillä töissä hakee rikkoja ajamassa ja toisten koneita välillä tuuraamassa. Joo. Sitten tämä vähän paisui tämä työmaa, niin pitäisi sitten ruveta tekemään oikein pikkuhiljaa tosissaan tämä loppuun päivät kesken. Niin. Eli sulla on voiko tämä nyt sanoa, että metsäkoneyritys vai metsäpalaveluyritys? Mitä se metsäpalvelupuolelle menee, että niin. Joskus on ollut koneitakin enempikin ja miehiäkin enempiä. Mä oon aina sanonut, että metsäkoneyrittäminen Suomessa on elämäntapa, ei bisnes. mä ne hommat heitin pois. Joo. Tiedätkö sä minkälaisella alueella vai ympäri Suomea? Ympäri Suomea. Kemijärven ja Loviisan välillä on ollut. Olin mä Saksassakin pätkä 2017 vuosilla. Joo. Eihän sinne kun ottaa mökin kainaloon, niin se on se koti sitten, niin, se on, mihin sen puottaa. Joo, se on nyt ollut siinä lokakuusta lähtien. Joo. Siellä on kaikki mukavuudet ja sauna on tuossa toisessa päässä. Aurinkosähkö, ei tule laskuja, vatteen paljon tai muuta. Joo. Vessa on tuossa terassilla. Kaasuhellat ja systeemi. Eli sä nyt pääasiassa niin kuin touhuat itsekseen. Sulla on tuolla Vimekki, katsotaan sitä kohta, moottorsahalla ja joo. Vimekillä hakkailet. Ja joo, tuossa on jos näyttää jotakin. Pikkusen on tarkoitus ihan kamppeita vielä jalvoista. Tuossa on tuo varmistuoli koettaa. Joo. Tuo oli tosi hyvä kampe. Tosi hyvä kampi, että pikku muutos siihen vielä tuohon ihan tuota Vimekkiä varten, kun se on vähän erilainen hydrauliikka. Joo, eli tiedätkö sinä enskoja vai energiapuuhakkuuta tälle? Molempia. Joo. Sillähän pystyy tyvästä karsimaan puomille nostaa, niin tuonne niin ylös kuin ylötty ja siitä nappaa poikki. Kuinka iso runko siihen männyn? Tuo katkaisi semmoisen 20 senttisen rapion männyn tyvän. Joo. Farmikko. Sillähän samalla kouralla pystyy ajamaan tuota. Tarvitsee vaihtaa kouraa. Okei. Se tulee saman tien varmaan. Niin just. Mutta sinä olet puinut kuitenkin kentälle, että sinä et suoraan tuohon kuormatillaan. Joo, en juurikaan. Sinä on keräillyt käpäällä. Sitten pystyy keräillä tuota. Joo. Isomman nipu. Niin just. Tuohon Vimekkiin se istuu oikein pirun hyvin, kun siinä on tuo nelireikäinen rotaattori, niin mä saan tiltiä sitten vielä erikseen tuolta. Mä pystyn vaikka kaltevia puita ottaa ja nostaa sitten nipun välillä pystyyn ja siirtää sen kuorman päälle. Niin just, joo. Se on älyttömän hyvä. Se aina se semmoisen huonon sahamiehen voittaa. No kyllä siinä tuon kanssa on kaikki tehnyt sahalla tuossa. Nämä, että etuudun 3 metrin päässä vielä lisää. Että joo. Mutta mä nyt tein tällä semmoinen 6-70 kiintua, mitä mä ajoin tuon puntarin kautta. Joo. Totesin, että hyvä kampi. Kyllä sen saa. Se jää voittaa. Sulle sitten. Vai joko se on sulle? Se taitaa jäädä. Me tehdään pikku muutoksia siihen vielä. Ja se lähtee sitten. Mä lähden mannekin istun ne Proforest-messuille. Joo. Sitten pitää kahtua. Joko sulla on seuraava urakka tiiossa vai mennäkö sulla kevät tässä? En ole löynyt vielä mitään lukkoa. Että mulla menee varmaan tuonne munanmaalausviikolle, että se varmaan menee, että saa vielä paljon tekemistä.
Joo. Tästä alkaen tuo mettä oli niin kuin seinää tuonne rantaan asti. Joo. Tästäkin pitää vielä vähän siivota sitä, kun yksi tielinen pitää tuohon vielä siistiä lopullisesti. Joo. Ja täällä on niin kuin tuossakin on lähes se erikoispuuta puusepällä. Mitä? Raitaa. Raitaa, joo. Mä katson, että tervaleppääkö se on, mutta tuota... Se menee sorvattavaksi vai mitä ne tekee näistä? Se tekee käsitunne jotakin kuppeja ja kaikkia. Joo. Ja tervaleppääkin kyllä joo, kun tulee sitä jälkeen. Paljonko saa raidasta, sopko sitä julkaista, niin kuin tämmöisestä... Kun on vielä hinnasta puhunut, että mä vain tein sille. Niin, niin. Saa tulla hakea ja katsotaan sitten paljonko se tuo rahaa tulee. Aika järreitä. Joo, se 30 senttistä se vaatii. Niin justiin. Joo. Siinä pannaan vielä lyhyemmiksi pätkistä. Keskeltä vielä voitua. Siinä on... Päin raitaan solivoilla ja visaa koivua. Joo. Mutta järreenpä tää visaa koivua. Niin. Siitä nyt löytyy molempia. Joo. Tai visaa koivua täällä ei ole tullut tervaleppä. Ja... Raitaahan tuolla vielä pystyssä. Joo. Joo. Parempi se on, kun ne menee hyötykäyttöön tuonne hakekasoon. Eihän se, kun vaan jaksaa niin ottaa erille ja ehtiä ostoja. Ja pitää ne tietysti mitata ja sopia hinnat. Ja onhan siinä nyt joku, joku niin vaiva. Niin haapaa mä oon paljon tehnyt hirveän vehkeelle. Varmaan yli 200 tiiä järjetään haapaa etelä sitten Kymenlaaksosta. Joo. Onko tällä alueella sitä visakoivua luontoisesti yhtä? En minä ole törmännyt. Joo. Tuolla on sitten tuota... Siellä tuota hakavuuden ilmenee vähän koivutukkoa. Tääkin on tästä lähtenyt kaksi rekkaa. Joo. Ja tuossa on vielä nukkukorma koostamaan. Se menee tuota sahatukiksi. Joo, huonekoivu. Niin just, joo. Tämä on vielä lähellä. Hakavuus. Tälle on kova kysyntä. Eihän se, tämä on se Hakkaraisen Terhon virma. Joo, entinen. Entinen. Joo. Joo. Ottaako ne noin tuota... 16 sen. Ei kun tarkoitan... Joo. Nämä ei haittaa. Ei haittaa. Okei. Okay. 16 senttiä, paljonko on lyhin pölökkä? 3,1. Joo. 2 mittaa, 3,1 ja 3,4. Vähän niinku tuommoinen NS Vanerin laatun kelepa. Joo. Ei tarvii olla putkissa. 0,4% oli raakkiprosentti. Tuli laput. Okei. Okay. Että vähän liikakin hyvää tuli tehty. Niin just. Tän oli mitkä meni aikaisemmin, oli älyttömän järeitä myöden ja hyviä runkoja kyllä nekin kanssa koetti. Joo. Mutta aika oksetontahan tuo on tuo tavara, mitä tässä nyt on. Joo. No, pölykyt näkyy. Osa luultavasti, tuo luultavasti menee rahaa. Joo. Ja niille on uudelleen käyttöä. Niin. Saahan sitten nuo kahta puolen pinnat tuosta. Niin. Kääntää oikein. Joo, tälle on kysyntää Keski-Suomessa. Joo. Ja hinta on kyllä varmasti kilpailu. Niin, no vaikka saisi vanerin hinnan, jos laatu saa olla tuo ja tuota, noin pienen latvaan. Joo, kyllä tuossa tievarsin hinta rupeaa vähentäneen 70, niin kyllä mä ennemmin muuta teen tätä. Onko se lupino? Niin, mutta siinä pitää varmaan joku nuppikorma olla vähintään. No joo, kyllä se varmaan, mutta tämäkin on niin kuin äärimatkalla täällä tuolla yli 100 kilometriä. Tai sekin vaikuttaa. Että... Tuo Viitasaarella, koska se on se. Niin, Kymenkoski. Niin. Joo, niin just. Jos siitä vaan lähempää löytyy, niin kyllä tuota... Kyllä sitä olisi tarjolla tuolla pitemmälläkin matkalla, mutta sitten mistä asti kannattaa kuljettaa. Siinä on tuota, nyt kun mietin tätä kuviota, niin mua omistajat todennäköisesti tekee niin kuin tästä korjuun kalloivasta huolimatta niin kuin hyvän tilin, kun tuota saa tuo erikoispuu erille. No kyllä mä väittäisin, että tuota niin. Niin. Verrattuna siihen, että olisi pystykaupalla myyty niin kuin perinteisesti. Niin ei se nyt mikään se laisu suottamaan mun korjuuhinta, että se on tuolta
tuolta 400 metrin päästä niin 24 euroa alvi nollaan tähän tienlaittoon. Kaikki läpi. Että mä nyt tällä pärjään, että joka päivä on leipää syöty ja voitakin ollut leivän päällä. Niin just, joo. Kulut ei ole isot. Enskat ja tuota, on silleen pikkusen aukkoa ja järeempiä harvennuksia. Niin, no sehän on kaikki. Ei tuossa tuota enskaa ollut, kun tuota, niin tuo 0,6 hehtaaria. Niin. Ja se on tuossa vähän lähempänä, että ei se. Niin. Että mä nyt panin kaikki samaan pakettiin, että ei tarvitse tuota niin. Joo. Ja yleensäkin koettanut pitää tämä homma ja hinnat oli mahdollisimman yksinkertaisia, niin silleen tiedä, että ei. No se on ainakin selvä, kun on niin kuin läpihinta, niin ei ole. Niin kuin. Mutta se on tietysti... Ja kun näin iso työmaa, niin se on niin kuin, että se siitä lähettää. Niin, ja tapauskohtaisesti tietysti, että ei ole niin kuin joka paikassa samaa taksa. Niin, joo, ei. Joo. Ja sitten kun ne noita vähän pilikkaa sitten noita niin kuin justiin lypsykoneeksi sanotaan noita ja runkkarikoodeksi noita sykeharvesteita, mutta mä oon ajanut kaikenlaisia isoja ja pieniä koneita, Komatsua ja Ponssia ja kaiken näköistä, niin tuota, jos nyt ajatellaan näin, että vaikka tuolla runkkarikohdalla lypsää tuota niin uudella litralla, mitä viimeisestä saan irti, niin siihen yhteen sykkeeseen menee 1,5 sekuntia aikaa. Mm. Jos tehdään jotain 80 litrasta ensiharvennusta, niin mä väitän, että mä tuolla koneella pääsen tuota niin 80 runkoon tunnissa keskivauhtisella lypsykoneella. Ja sillä on kiljotiinin katkaisu. Ja sinne ei mene tuonne pommin päähän mitään ylimääräisiä johtoja, eikä piuhoja, eikä letkuja. Niin kuinka pienet on ne kulut ja kumminkin sitä mottia vaan sinne kun päivän runkkaan, niin sitä on aika monen pinoa siellä. Että siihen saatu huskun kanssa monta kertaa kumartuja. Pyllistellä, että saadaan samalla jää. Paljonko se olisi kiinnossa päivässä? Lähentelee 40. Joo. Ei riippuu päivän pituudesta. Niin, no niin, tietysti. Joo. Ei ihan Jouninkaan pääse kyllä niihin kiintomaan. Ei, se onko mennään mennään tuon kokoiseen, niin kuin tuossa on pystyssä, niin se on kova jatke, joka tekee 10-15 minuuttia joka päivä. Mm, kyllä. Sahalla. Joo. Toki se auttaa tuolle koneelle. Sahalla tekeminen on yksinkertaisempaa, kun ei tarvitse kantaa isoja kasoja, mutta kun suunnattu kaatuja siihen aina muutama pöyli samaa. Niin. Niin sitä sahaakin kyllä enemmän. Mutta kun pitää se saha tankatakin joskus, niin mihinkin pitää tankata. On. Ja sitten pitää olla kova rutiini niin kuin siitä tekemisestä. Niin. Tuota, minkälainen sinun niin kuin työhistoria ylipäätään? Sinä olet mehtäalalla, oletko sinä ollut koko ikäsi vai? No melkein, että tuli semmoinen syrjähyppi välillä, että tuli rekkahommissa ympäri maailmaa. Joo. 80-luvulla kävin maamieskoulun kannuksessa. No sitten siitä erään sitten meni Huhtalalle hommia. Rekarattiin ja maantie vei sitten pitkäksi aikaa. 90-luvulla maat tuli siinä käytyä yrittäjänä läpi rekarratiisa. Ja voisikin sanoa, että se oli meikäläisessä semmoinen talavisota. Niin. Siinä tuli vähän luottotappiota ja valuuttatappiota. Ja voin sanoa, että tuli rieska aika lujassa silloin. Silloin sitten mä ostin semmoisen hakkurin yli 2 miljoonan myllyjä. Sitten sen kanssa taasteltiin muutama vuosi. Se oli markka-aikaa vielä. Se oli markka-aikaa. Niin. Se oli tämä valtakunnan oikeushistoriassa ainut ennakkotapaus, mikä käytiin sitten käräjillä läpi kaupanpurkusopimus. Se ei pelittänyt se hakku? Ei, se oli tehty täysin kaikkia vastoin määräyksiä. Se kesti 4,5 vuotta se riitely. Se maksoi meikäläiselle kyllä. Voin sanoa, että se maksoi perheen ja paljon rahaa. Että siinä melkein 1 000 000 mummumarkkaa meni tuota jo 15 jätkän työpaikkaan. Ei mennyt sillä, että vastapuoli tai hävinnyt osapuoli maksoi kulut? Tuli se vastahan, mutta tuota niin... Ei kaikkia. Ja teki hänen lopulta sitten uuden koneen tilalle ajokoneen 5 vuodeksi. Niin just. Ja tehas vastasi kaikki huolto- ja korjauskustannukset sen 5 vuoden ajan. Joo. Mutta kun päästiin menemään polttoaineen tankkiin. Mutta se on se henkinen 4 vuoden myllytys. Niin, niin kyllä se jäljet jätti. Ei niin, voi. Se on. Joo. Se oli raakaa peliä.
Kokemusta rikkaan. Niin, ja kyllä sitä toivottavasti, no eihän siinä sitten kovinkaan voi mennä, kun tuli seuraava. Tai ei mun koholle, mutta piti lähteä siihen sitten asiantuntijaksi turistajaksi. Tuli se Valametin projekti sitten siinä vastaavanlainen siinä sitten kaverilla eteen. Niin just, joo. Vaikka tuli sanottua niistä jo aikaisemmin kuuma, jos istuttiin palaveri, että älkää lähtikö tuohon. Sillä ei ole tulevaisuutta. Ja nyt on Ruotsissa samanlainen projekti sitten päälle. Joo. Ei kun ne perkeleet uskon sitä. Pitää liian paljon koittaa tehdä. Sanotaanko näin, että rahaa puhuu. Niin. Enkä tuossa meikäläisenkin tapauksessa. Niin sitä tuli EU-sta ja valtiolta sitä rahaa. Niitä rahan kerääjähän on maailma täällä. Niin. Sehän se. Ah, näin voi perisyä niin. Iskeä välillä. Niin, kaiken maailman tukijaisiin. No entäs tuota 2000-luku? No sitten on oltu kyllä meneviä mettässä, että 2001 lähtien. No mä oon ollut kyllä maantielläkin aika paljon, että joutunut olla leivän perässä. On ajettu ympäri maailmaa, Venäjä ja Pohjois-Norjat, Euroopat ja kaikki. Välillä omalla autolla ja enimmäkseen nyt viime aikoina kyllä vieraiden kamppailla. Voitko sanoa, että siinä on mies, että se on työn paskoa pikkusen kärräillä? Joo, ja sitä ihtiäkin tullut kärräillä, kun se tuli oltua lomitushommitakin aikanaan. Niin justiin. Maatalouden saatu tuota. Niin. Joo. No entäs tuota, tästä eteenpäin? Niin kauan kuin jalka heiluu, niin... Niin, kyllä näitä hommia, niin kuin mieli tekisi tehdä. Tunne, kun puskaa meitä, niin sillä kaikki muu nohtuu ja sä näet koko ajan omaa kättesi eläkeä. Niin. Eikä ole niinku semmoista niinku, niin. Tavallaan painetta, että tuota, mitenkä nyt sanoisin, että joo, koko ajan ei. Olisi niinku pakko juosta niinku perseseliimen puukon petä pitkällä. Joo, ei siihen ei enää kyllä, siitä kun verran päässyt ulos, niin ei siihen enää lähtisi, enkä suosittele kyllä kellekään. Tämä on mennyt hulluksi tämän maailman menoon. Yrittäminen varsinkin. On, joo. Koneiden koko kasvaa, rekkojen koko kasvaa. Tuntuu, että mikään ei riitä. Niin, ja katteet pienenee. Niin. Ajoin tuossa sitä jättirekkaa vajaa vuoden päivät. Niin. 104 tunnista, niin tuota niin. Ei. Milloin tämä hullutus loppuu? Mihin se pysähtyy tämä jatkuva kasvu? Ei se pysähdy mihinkään. Ei se tule isompi käsi ja pysäyttää se. Niin. Koneiden painot on kasvanut aivan älyttömäksi mettässä. Sittenhän... Ei ole mitään järkiä enää. 27-28 tonnia. Vielä vehkeä tekemään tuommoisia tulitikkuja tuonne mehtään. Sinä olet valinnut toisenlaisen niin kuin, linjan ainakin tässä joo. Konekaluston suhteen. Joo, ja... Kyllä mä väitän, että tuolla paremmin pärjää kuin jollakin 25 tonnin painoa. No ainakin riskit on pienemmät. Joo. Tämmöisiä ajatuksia lateelta lateen savotta. Joo, tämmöistä tämä on nyt. Pankaas heittää kommenttia, miltä tuntuu, jos siellä on metsäkoneurakoitsijoita katsoa, että miltä tuntuu niin kuin nykymeno. Joo, ja kyllä mä taisin nettiin laittaa yhden niin kuin tietoja tuosta, ja niin kuin, mitä tuolla on tullut tehty, että paljonko mä sillä hakkasin tunnissa. Niistä 7,5-8 kiintoa sillä syöttövälläkin kuoralla. Tuosta 70 litrasta puuta. Niin. Jokainen voi laskea sitten siitä taksan tuollaiselle koneelle. Niin. Jos on laskutaito siihen, niin pitäisihän niitä olla, kun koneiden kanssa pyörä. On, ja se sitten kun pääoma niin kun tarve on pienempi, niin useamman kynnet kykenee. Ja mä oon itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että kompi koneita enempi mettä. Samalla koneella hakkuu ja ajo. Niin. Yhden miehen korjuuketju. Niin, kyllä. Ja tuota, sitten näihin pienempiin koneisiin pitäisi kouluttaa tuo vielä erikseen. Sanoinkin tuossa yhdellä mettäoppilaitoksen opettajaporukalle, että pitäisi avata kokonaan uusi linja, pienkoneen metsurit ja semmoinen yhdistelmän metsuri koulutus. Niin, kun siinä on, tuo on semmoinen homma, että sekin saha pitää pysyä käsissä. Nimenomaan. Niin. Ei saa vierasta sahahommia niin. Muutenkin. Niin. Niin kuin se maanrakennuspuolellakin, kun mä aikanaan sitä nekin hommat lopetin 90. Siinä lamaan taitteessa heitin nekin hommat pois. Niin silloin sinne alkoi tulla pieniä koneita.
Lapiomies pienen koneen yrittäjiä. Siinä on ehkä semmoinen juttu, että se yhden miehen yritys pienellä koneella, se ei sovi näiden isojen puuostajien niin kuin laariin tai siihen konseptiin ei istu. Kun mä olin Saksassa ja ajoin tuosta Baltian läpi ja paljon toppailin siellä ja puhuttelin porukoita, niin jumalauta, siellä ne painaa näillä Granmanin piisoneilla vielä pienemmillä kuin tuo. Niin. Niin Rotnen hookasi moton perästä 3 vuoroa äijät painaa puutalaa, niin saatana ja homma kävi. Pimekkeihän siellä on pilvin pimeä. Joo. Siellä pärjätään pienillä koneilla. Eikä ne seisomilla taksilla jää siellä kuin täällä meikäläinenkään. Niin, kyllä. On siellä toki kulut pienemmät vielä siellä valttiamaisikin, mutta siellä on erilainen mentaliteetti. Siinä on pojattele miettimistä. Se on moro.